Oremin vankila, kiviseinät mustat. Sinne palli Pauli joukkoinen astui salakavalasti. Tarkoitus oli pelastaa idiootti vailla järkeä, mutta kuolleen haltijan kantaminen toi vain lisäharveja. Oi Oremin vankila, verinen helvetti. Pauli ei siedä, mutta sisään hänet vietiin. Kuolleen haltijat, noidat ja huuto. Mellakka alkoi ja kohta kaikki oli jo pilalla suoraan suuhun. Naiset siellä, noidat nuo kamalat. Pauli vannoi, nämä vielä joskus kivuliaasti tapetaan. Mut nyt ei ollut aika, nyt piti juosta. Mut Pauli silti käytti hetken haistelakseen loitsijoiden puolta. Oi Oremin vankila, verinen helvetti. Pauli ei siedä, mutta sisään hänet vietiin. Kuolleen haltijat, noidat ja huuto. Mellakka alkoi ja kohta kaikki oli jo pilalla suoraan suuhun. Tuli iski, vartijat kaatui. Pauli virnisti ja pissasi oven päälle vahingossa taas. Mut joukosta vain 2 lopulta pakeni. Silakka nimisellä hevosella. Mitä helvettiä nyt enää edes jäi? Oli jo pilalla suoraan suuhun. Joni eräreikä, Paulin ainoa ystävä, ratsasti vieressä. Mutta Pauli ei ollut vielä unohtanut vankeutta. Hän kääntyi, katsoi Jonia silmiin ja päätti, että vihan hetkellä tämäkin saa vielä kyytiä. Kohta kaikki oli jo pilalla suoraan suuhun. Mut Joni ei ollut valmis kuolemaan siellä. Silakka juoksi ja kohta Tao veti heidät erilleen. Pauli sylkäisi, kirosi ja pissasi vielä kerran. Ja vannoi, noidat kuolevat vielä.